Tämä ei todellakaan ollut mikään pikkujohtosarja, että tuossa nyt ei näy montaa tähän pinnalle, että montako johtoa tulee, mutta konehuoneeseen tuli jo melkein 100 johtoa. Hyvää päivää ja tervetuloa uuden videon pariin. Me ollaan aloitettu viikkoa täällä ja johtosarjahommat etenee. Jonkun verran ollaan saatu johtoja valmiiksi ja sitten nyt ollaan haettu toimilaitteita. Sitten muutama juttu. Meillä on itse asiassa tuo penkki, mikä mulla on ollut, niin täällähän on tämmönen töttörö. Ja sitten tää penkin, niin täällä keskellä näkyy tämmönen näin, niin tuolta kun laittaa puhaltimen tuohon, niin me saadaan viiliä ja ilmaa tulee meidän selkään. Niin tiedätkö, kun se on kesällä tuolla niin aika monesti tosi lämmin, niin se on ihan hyvä, niin nyt meillä tulee puhallin tuonne taakse ja me saadaan sitten niin siellä haalarissakin on monesti, niin täällä on semmonen, mikä on niinkö vähän ohkaisen, mitä sitten menee ilma läpi, niin mä saan sitten sinne tuuletuksen. Tästä se viikko alkaa. No niin, tässä on kuule semmonen 6 päivää aika reilusti painettu hommia ja tosiaan me ollaan tätä Fingermotorsilla, me ei olla älyttömästi kuvattu, mutta hommia on tehty kyllä senkin eestä. Nyt on niinkin hyvä tilanne tässä, että me ollaan pystytty tekemään johtosarja niin pitkälle, kun me ollaan pystytty tekemään se. Eli kun me tultiin tänne, niin siinä tehtiin vasta niin viimeiset suunnitelmat ja mitottiin kaikki. Niin meidän piti tilata tiettyjä osia, niin meillä ei aivan kaikkia osia ole vielä hyllyssä. Niin aivan täysin ei ole johtosarja valmis, mutta suurimmaksi osaksi on. Ja Arto voisi vähän kertoa, että mitä on missäkin tässä. Ja niin kuin näkyy, niin tässähän on aika paljon sitä johtua. Ja sä oot tehnyt muutaman johtosarjan, niin voit kertoa siitä, että tämä ei tainnut olla ihan mikään pikkujohtosarja. Tämä ei todellakaan ollut mikään pikkujohtosarja, että tuossa nyt ei näy montaa tähän pinnalle, että montako johtoa tulee, mutta konehuoneeseen tuli jo melkein 100 johtoa. Ja se on oikeasti niin alkaa olla iso määrä. No tuosta se vähän näkyy, että mitä näitä johtoja sisällä on, että tuo nippu tuossa, niin tässä on 55-napainen autosporttiliitin, joka nyt on tosiaan niin on tulossa vielä. Kyllä. Eli tulee siihen rintapelti liittimen. Ja tosiaan tässä viuhkassa on 55 piuhaa sisällä. Sitten meillä tulee tuo moottorijohtosarja 2, niin siellä on 37 johtoa siellä. Siinä on autosportti jo saatu paikalleen siihen. Joo. Ja tämä mua vaikka on johtoa paljon, niin siis tää on oikeasti siis tosi kevyt. Ja jos täällä on 55 johtoa ja näin, niin eikö siinä oli 37? Eikö tää oli 37? No niin. Joo. No 37, niin kuitenkin niin tää on tosi notkia. Ja sitten, että tää on kevyt kuitenkin, että on kyllä makia ja tulee asiallinen ja nämä kaikki nämä liittimet, mitkä on tässä, että on saatu lähteä se tällainen tosi lähelle, että tääkin on miten se tuli meillä tuonne konehuoneeseen mitottiin, niin se kyllä tuli oikeasti tosi makiasti. Joo, ja sinne on kaikki vedonpoistot on tehty ja joo. Sillä sen pitäisi vähän kestää sitten käyttöäkin. No niin, eli me katsottiin äsken tuolla sitä ja ollaan niiden suunnitelmien mukaan nyt tehty niitä johtoja ja ne on hyviä. Niin kerro nyt vähän tässä, eli siis mitä tietoja me ollaan jouduttu sen laittamaan. Tämähän on vähän tämmönen, sä et ole aivan tyytyväinen Ossi ja siinä voi olla vähän epäselvää. No vähän kirjoitus, mutta niin, kyllä me sitten on selvää saatu. Tässä on nyt tämmönen layout-kuva, miten nämä johdot on fyysisesti mitoitettu. Ja täällä on nyt valittu näitä liittimiä. Ja nyt nämä liittimet piirretään tänne ohjelmaan niin, että ne tulee tänne ja jokaisen valitaan, että mikä johdin tulee mistäkin liittimestä mihinkin. Ja nyt me voidaan tästä esimerkiksi yksi tästä laittaa, esimerkiksi tämä yhdistää tosta tonne. Nyt meillä on tässä tämmöinen kytkentä. Nyt tähän tuli, koska tuo signaali oli jo valittu. Nyt jos me otetaan täältä tuon signaalin tämä merkki, niin tuon äskeisen linjan kun me vedettiin tohon, niin me nähdään, että se on 5 voltin jännitesyöttö. Ja nyt täältä ylhäältä kun me valitaan, että niin me halutaan nyt siihen ruskea johto, Arto tykkää. Ja nyt me pistetään tämän päälle, tämän viivan päälle, niin nyt tämä johto on tässä ruskea. Ja nyt jos me katsotaan tätä, niin me voidaan mennä tänne puuhun ja valkata tämä johto 22, me tiedetään. Niin nyt tästä ei ole leijattu, voisin näyttää tästä jostain muusta kuvasta vielä. Niin jos me mennään tästä kuvasta ja otetaan esimerkiksi tämä johdin, ja se on 43, ja sitten me otetaan täältä tämä puhtaaksi piirretty layoutti, me katsotaan tätä 43, niin me nähdään, että se menee täällä näin. Tämä on tämmöinen pelkistetty tämmöinen mallinnuskuva, että nämä pystymitat ei tarkoita vaan vaakamittoja. Täällähän on kaikkien johtojen mitat ja kaikki.
Siinä itse asiassa siinä takana, sä just nostelit sillä sitä moottorijohtosarja 2, niin se ensimmäinen kuva siinä Suomisen Mika tosiaan on meille piirtänyt näitä nyt. Ja sinne on suunniteltu tuon 37-napaisen liittimen niin pin-outti. Näytäpä sinne kuvaa vähän, niin siinä on se 37-napainen liitin. Eli tämä on tämä se liitin. Kyllä. On siinä. Ja sieltä lähtee tuommoiset toimilaitteet. Eli tuosta nähdään kaaviosta, että mitä siellä niin on, että mikä johto ei jää pois sieltä sarjasta ja miten ne liittyy toisiinsa. Sen jälkeen siitä on tehty tämmöinen mittakuva, tuon näköinen kuva. Eli siellä on sitten kerrottu mitat, että mitä tänne sitten rakennellaan. Kyllä. Ja täällä niin näkyy hyvin täällä, että täällä on thermostat, control ja taitaa olla itse asiassa tästä, kun lähdetään kahtoon, niin täällä on sitten labelit on näissä tai merkinnät, niin tietää ja löytää sitten oikeaan paikkaan ja kaikki. Niin nämä on saatu tänne, että on kyllä, siis nyt sen vasta tajua, että ilman näitä kunnollisia kuvia, niin ethän sä oikeaa kunnollista johtosarjaa edes voisi sillä tehdä, että onhan se semmoista niinkö. Ja tässä on sen johtosarjan Enginelum 2, niin sen niin tavallaan pinnout-kaavio sitten vielä, että jokaisesta liittimestä meillä on ylhäällä sitten. Niin siellä näkyy sitten, eli tässä on niinkö sillä, että meillä näkyy suoraan, että mikä johtokoko, että sillä on AVG22 ja mihin menee ja mikä se on ja mikä väri ja kaikki pituudet ja kaikki nämä löytyy ja noistahan näkee sitten kutistesukat ja kaikki se on siinä tilanteessa sitten, jos sattuu joku damage siellä, niin siellä johon päät roikkuu, niin tiedetään mihin ne menee ja mitä sieltä löytyy. Pitäisi tulla. Paitsi sinun tapauksessa nyt, mikä on hyvä asia, niin me on tehty nämä moottorin johtosarjat ja tämmöiset rikkoontuvat osat jo 2 kertaa. Että kun on varamoottori, niin varamoottorissa on sitten valmiina jo toinen johtosarja, eli siinä on jo varamoottorin johtosarja valmiina. Eli tässä on täyskopio tuosta. Vaikka sä näet, että tässä on paljon johtoa, niin tässä oli kuitenkin vain yhteen, vaikka meillä on tehty näitä. Mutta tässä on tosiaan, niin tässä on suoraan sitten kopio tuosta toisesta, että ne on samanlaiset kaikki ja samat mitat ja näin. Ja meillä tulee nyt kun meillä on tämä liitin, niin se mikä helpottuu meillä tosi paljon on se, että me saadaan nämä moottorit nyt tosi tukevasti kiinni. Eli justiin niin kuin sanoit, että mitä ollaan käytetty isossa maailmassa paljon, että ne tuetaan kunnolla kiinni, niin ne ei pääse roikkuun nämä johot siellä ja heiluu miten sattuu. Ja sitten jos meidän pitää ottaa moottori pois, niin me ruuvataan vaan näistä autosporttiliittimistä se irti ja sitten sen jälkeen niin se on helppo se moottori nostaa, ettei tarvitse niitä nippusiteitä katkoa sitä imusarjaa alta ja näitä repihin pois. Silloinhan se on monesti, kun tietää, että jos se pitää aina ottaa irti se johtosarja, niin sitä ei tule kunnolla tuettua kiinni. Mutta tässä tilanteessa pystytään tukemaan tosi hyvin kiinni. Ja sitten jos se tapahtuu jotakin pikku damagea tosiaan, niin ei aleta siinä paikan päällä korjaamaan, vaan se on paljon nopeampi, että otetaan uusi kokonainen ja paikalleen ja homma jatkuu. Samaten niin kaikki moottorin anturit löytyy tuolta ja matalapainesuuttimet, korkeapainepensapumput ja mitä kaikkea siellä onkaan. No siellä on sitten noita, jos katsoo vielä mitä täällä muuta on, niin tuossa on tommonen vähän jämäkämpi ahtopaineen ohjaussolenoidi. Eli sillä ohjataan hukkaportin kalvoa molemmin puolin ja Freshin kalvoa molemmin puolin sieltä. Ja totta kai niitäkin on 2. Siinä on toinen pöydällä. Kyllä. Ja tämmönenhän meillä oli viime kaudella oli loppuajan käytössä, niin toimi kyllä hienosti. No sitten mennään tulipelistä sisälle päin. Meillä on vielä vähän suunnittelu kesken, tai itse asiassa suunnittelu on kesken, se täytyy vaan piirtää loppuun, sehän on mitoituskuvat ja muut, niin meillä puuttuu tästä nyt sisältä auton se pääjohtosarja, eli moottoriohjain ja etu PDM, näyttönäppäimistö, niin niiden väliltä vielä puuttuu ja siitä tulee sitten ne vastaliittimet tuonne rintapeltiin. Se on sikäli vähän selkeämpää hommaa, siellä ei ole niin paljon noita pikkuliittimiä ja muita, eli se tulee niin kuin runkoliittimillä melkein sitten täyttyy tämä osa sieltä. Ja tuossa on jo meillä päävirtakaapelitkin valmiina, eli akku tuli nyt tuonne auton takaosaan, sinne tulee päävirtarele, sieltä lähtee sitten tämä päävirtakaapeli haarautuu, taka PDM, etu PDM, latuurit ja tartit ja muut systeemit, eli kaikki on jo oikeastaan niin kuin niitäkin varten valmiina siinä. No, tää on justiin siistiä, että se tuodaan tuolla yhdellä kaapelilla ja sitten se on sen verran tuosta otettu mitä tarvii, niin se on justiin oikean mittainen sitten tuohon ja haarutettu tuosta johdosta, että sieltä ei turhia veitä montaa kaapelia. Että on saanut asiallisesti ja nuo kaikki kun on tehty tuonne kutistesukkien sisälle, niin siinä ei ole mitään. Ei ole niin sanotusti värkkäyksiä tässä, eli se mitä Arto ja Finger Motors on sanonut, että ensi kaudella niin lähdetään siihen, että ei tule sähköisiä ongelmia meillä tai liitiongelmia. Ja jos niitä sattuu tulemaan, niin nyt meillä on ne varaosat sitten siihen mukaan. Eli tekniset keskeytykset on kuitenkin sillä, että jos ollaan kaukana kisoissa, niin niitä ei todellakaan haluta. Ja tämä homma, kun tehdään kunnolla, niin siinä ainakin koitetaan minimoida se. Niin minimoidaan, koska ei voi sanoa, etteikö niitä jotakin tuu siellä, mutta Kyllä. parhaamme yritetään ja enempää ei pysty. Niin.
Se mikä tässä on niinkö vielä hieno ja mikä on niinkö, mistä mäkin on tosi tyytyväinen nyt, on se, että tässä välillä ei tule tosiaan menee niitä kaapeleita hirveästi. Vielä ei päästy takaa asti, mutta tässähän ei tule menee muistaakseni, onko siinä 12 kaapelia, mikä tulee sitten tuolta takaa. 11 johtoa menee tuon 12-napainen liiti on siinä kyllä oikeassa. 12-napainen liitin piti valita siihen, mutta 11 johtoa, se oli yksi paikka vapaana vielä, niin menee tämä etu- ja takapään välillä. Ja silleen kivästä nuo PDM:t, että takana on sähkölaitteita sen verran, että 15 PDM kumpaankin päähän, niin pystyttiin kaikki hoitaan sillä. Täällä takanahan kumminkin on sitten isoa flektiä, siellä on vesipumppua, bensapumppuja oli, pääpumppuja oli sulla kaksi semmoista isoa pumppua ja siirtopumput ja kaikkea muuta siellä. Sitten siellä on polttoaineen määräanturi, etanolianturi, valoa, päävirtakatkaisijaa ja kaiken näköistä. on tämmöistä pientä. Niin tulee sisävalot, eli siinä vaiheessa, jos meidän pitää tehdä remonttia, niin meillä on myös sitten niin kattoon laitetaan tuohon takatilaan, eli tuon tuliseinän takapuolelle laitetaan yksi valo, että me päästään polttoainepumpuille ja sille meillä on aina valo sitten siellä. Ja sitten on myös auton etupuolella ja pääsee hytissä kahtoon, jos jotain pitää tehdä. Mutta tuo jos joku katsoja ei tiedä, niin tämä PDM on se on mistä se tulee? Power Distribution Unit, tai sillä moduule, kun se M. Niin, moduule. Eli sehän on se, että meillä ei tarvitse mitään erillisiä sulakkeita olla tässä, mitä käytetään näitä pienempiä. Että jos on joku oikein iso, niin sitten sinne voidaan laittaa sulake. Niin kuin esimerkiksi Flektiin meillä tuli erillinen sulake, mutta muutenhan kaikki auto sulakesysteemit ynnä muut löytyy näitteen sisältä sitten. Joo. On näin. Eli käytännössä johtosarjahan tehdään tämmöiseltä sähköpääkeskukselta sillä, että meillä tulee nyt se plussa tuohon keskinastaan ja tästä vetään ne johot suoraan sinne toimilaitteen. Esimerkiksi bensapumpulle se plussa menee suoraan, ei tarvi releitä kytkeä ja muut. Ja maajohto totta kai, missä meillä on maajohot. Tässä on. Siinä on maajohto. Tänne on kerätty sitten bensapumpulta ja muilta maajohto, joka on rungossa kiinni. Ja sen jälkeen meillä on siellä, tuossa on bensapumpun johtoviuka. Liimat on merkkiä muuten. Niin kuin puhuttiin, niin tämä on tehty kyllä todella vauhdilla ja nyt lähdetään jatkaa jo tosiaan Ylivieskaan päin. Niin vielä on vähän kuivumassa osa näistä osista, mutta tämä on nyt oikein tulee tekemään melkein pahaa, kun miettii sitä, että millä lailla aikaisemmin on tehty nämä sähköt. Ja nyt on nähdään, että miten se pitää oikeasti tehdä. Mutta nythän me ollaan ammattilaisten paikassa, eli Finger Motorsilla. Kerro Partonen vähän se, että mitä kaikkia te täällä teette. Mitä kaikkea me tehdään? Niin. No yksi pääjuttuhan on tämä johtosarjatuotanto. Silloin kesän videoissa katsottiinkin vähän läpi, minkälaiset toimitilat tuolla on. Meillä on 3 semmoista vähän isompaa asiakasta ja useampi 100 autoa on tilauskantaa niille johtosarjoille tällä hetkellä, että mitä tehdään. Tosiaan se, minkä pystyy kertoa esimerkiksi niin FC1 ja FC2, eikö tuolla Amerikan rallycross-sarjassa, niin sinne menee sarjan. Tuolla on meillä FC1-sarja tuossa toisella pöydällä, niin taisi tulla justiinsa testipenkistä ulos se sarja sieltä. No sittenhän meillä on se, mitä mä oon itse perinteisesti pitkään tehnyt, niin autojen säätäminen ja kisainssihommat ja tämmöistä hommaa, niin rallycrossipuolella ja jonkun verran ralliautojakin vielä. Ennen olin puhtaasti melkein ralliukko. Ja nythän tuo näyttää, että pitää alkaa näköjään tähän riftinkiin siirtyy. Hommaankin. Ei, tämä vaikuttaa aika kivalta itse asiassa. No, täällä ei ole niin hirveästi rajoituksia näissä hommissa. Että se on hyvä, kun nämä rallimiehet ensimmäiset, että mikä on painoraja, että kuinka kevyäksi saa tehdä autoja, kysytään tehorajoja ja litrarajoja, ei mitään rajoituksia. Joo. No sitten meillä on dynamometri tuolla päässä taloa ja tosiaan sitä säätöhommaa ja muuta, mutta sitä käytetään myös meidän omiin vähän pidempiaikaisiin tuotekehitysprojekteihin. Eli tuo superautojen virittäminen ja muunnoskitit niihin superautoihin, niin se on semmoinen uusi alue, mitä ollaan tekemässä, mutta ehkä ei vielä avata sitä sen enempää syystä, että se on vielä niin vaiheissa, että ei ole oikein vielä mitään kerrottavaa sitä asiasta, mutta joitakin semmoisia demoautoja tuolla meillä jo tallissa löytyy. Ehkä me sitten kesäkauden jälkeen katsellaan sitten, että mitä siellä on saatu. Semmoinen takamoottorisia urheiluautoja. On siellä nelivetosia. Niin on tuossakin on nelivetoinen takana. Niin, eikä takamoottorisia. Niin, takamoottorisia. Mä kuulin, että takavetosia. Ei. Mutta joo, teitä ja aika paljon niin montako ukkoa teitä on tällä hetkellä täällä tekee hommia? No nyt tätä toimintaa me on sen entisen firman jäljiltä vähän lähty kasvattaan. Vuoden verran on touhuttu. Meillä 10 on nyt touhuamassa täällä ja ei se varmaan siihen 10 jää, että eiköhän tässä vielä kasveta vielä isommaksi. Eli monenlaista, ihan yksityisille harrastajille ja tosiaan vähän isommillekin yrityksille. Eli tämä oli nyt tässä, eli me päästään nyt pakkaan autoa kyytiin ja saadaan johtosarjat. Meillä on
tosiaan deadline puskee päälle, niin nämä laitetaan kyytiin ja me tullaan tekemään, niin kun saadaan ne loput osat, niin tehdään vielä kaikki. Ja sitten kun me ruvetaan saamaan niin laitteet paikalle ja päästään vähän näyttämään, mitä siellä on lopen niin sääjetään ja mitä on vaikka niin ekuun puolelta ja tämmöistä, niin kerrotaan niitä sitten lisää, kun saadaan ne hommat niin jollekin mallille. Mutta kiitokset Fingermotorsille Ouluun ja jatketaanpa tästä seuraavalla kerralla. Kiitos, palaamme aiheeseen. Vielä yksi semmoinen, jos huomasitte tuossa videon nurkassa näkyy, niin siellähän on meidän aikaisempiakin tehnyt johtosarjoita, eli Nuutisen Ville, säkin oot eksynyt tänne. Joo, mä oon tässä vuodenvaihteessa tulin tähän hommiin. Mä oon enempi tuolla niin sanotusti korjaamon puolella, pajan puolella enempi ja sitten välillä näissä johtohommissakin. Kyllä, eli sä oot tullut niin mekaanikko hommiin tänne. Joo, mekaanikko hommiin. Sitten tarvittaessa säätötöitä dynossa ja sitten kaverina käyn tekemässä johtohommia aina tarpeen vaatiessa. Mutta pääsääntöisesti tuonne korjaamon puolelle mekaanikoksi. Ja tänäkin aamuna, kun tultiin tänne, niin siellä se näytti olevaa jonkun auton ratissa ja siellä säätöhommissa, mutta tää on mukava nähdä ja ollut sillä lailla siistiä Villekin kanssa tehty, niin se on hyvä nyt, että se tuli vielä tänne nyt hommiin, niin saa jatkaa tuota yhteistyötä. Niin. Mutta kyllä me ruvetaan nyt pakkaamaan kamat kyytiin, niin me päästään joskus liveskaan. Me ollaan tosiaan niitä, se on ollut semmoista 16-17 tuntista päivää nyt tehty, niin alkaa olla he pikkuhiljaa naatti. Että nyt on torstai, niin nyt päätettiin semmoinen, että perjantaina ei enää ajeta tänne. Että jos huomenna koitettaisiin tehdä vaikka semmoinen joku 12-tuntinen päivä vaan, mutta katsotaan miten sitä ensi yönä saa nukuttua, että kuinka paljon sitä huomenna on virtaa.